No moikka moi kanavani seuraajat. Meikäläinen teki vähän omenapiirakkaa ja me yritän selvittää, että mitä siihen tulee siihen omenapiirakkaan. Eli laitoin kahdenlaista jauhoa. Tämä on toinen jauho ja toinen on ihan normaali gluteenitonta jauhoa. Sitten minä laitoin kananmunaa siihen. Ai niin, ja turkkilaista jogurttia se unohti laittaa tähän. Mutta turkkilaista jogurttia ja kananmunaa sekoitellaan, tulee aika löysää. Sitten laitetaan jauhoja ja sitten laitetaan rasvaa ja siinähän sitä on. Sitten levitellään se pohjaa ja pohjaa paistoin ensin vähän niin kuin uunissa 10 minsaa kahdessas. Sitten laitetaan tällaista rahkaa. Minulla oli luumukanelirahkaa, oli 2 purkkia, ne astiaa, vähän kananmunaa perää. Lisäsin vielä vähän kanelia ja sitten omenapaloja. Ja pohja kun tuli uunista, niin minä voitelin sen tämmöisellä kirsikkahillolla. Se näkyy tuolta, se turtsuilee tuolta alta se kirsikkahillo. Ja sitten se omenarahka mössö vaan tuohon päälle ja uuniin ja noin tunti tuolla. Niin tää oli just otettiin uunissa. Sen takia se on noin ruskean näköinen, kun rojahti vähän kanelia liikaa sinne. Niin. Mutta eiköhän tuo tuu syötyä, kun tuo tuosta jäähtyy, niin pitää maistella. Eli semmosia omenaherkkuja tänään. No niin, kokeilkaa. Jos se on muuta tekemistä, niin kokeilkaa omenapiirakkaa tehdä. No niin, se on moikka moi!